Moikka! Mitä kulta pieni? Mitä kulta pieni? Repe Reppuli. Tässä on minun kissa. Kohta 9 vuotta täyttävä kollikitta. Niin. Vähän köhräillään ja tykätään rapsutuksista. Yleensä viihdytään saunan puolella, mutta nyt on vallotettu minun sänky. On. Sänky on valloitettu. Täytyisikö tehdä kissaennustusvideokin jossain kohtaa taas, kun tein joskus IFK Tappara-pelistä. Repe ennusti IFK voittoon, perhana Tappara voitti sen. No, IFK:lle sentään laitoit sen silloin. Niin. Repe on ihana poika. Kovasti kehrää. Niin. Tästä ei tahdo yleensä saada kuvia. Tää on semmonen. Pyörii kuin väkkärä. Kulta pieni.